Kuu on tullut punaiseksi. Katsokaa, miten kuu kumottaa punaisena. Ihmeellistä. Ehkä kuu on jostain syystä häpeissään, vai mitä luulette? Voi Nipsu, sinä olet tosiaan vähäälyinen. Miten niin muka? Se mitä teet tuolle hengelle, teen sinulle 10-kertaisesti. Päästä sä nyt! Joka muistuttaisi hänestä ja yhteisistä onnellisista ajoista. Niinpä tänä punaisen täyden kuun yönä. Katsokaa.